mökki flintti, viides matka 20 jardia. Jousena tyttemme tämmönen kivikautinen inspiraatio lähtenä ollut kivikautinen möllekaapetin jousi. Tää on vaahteraa 154 senttiä, päästä päähän nokista nokkiin ehkä 150. Ja tässä on noin 40 paunaa 23 tuuman vedolla, mutta katsotaan miten hei. Lähdään skurkkaamassa mitä sieltä tuli. Eli tämmöiset kummalliset lavat, mitkä tässä on. Tämmöiset hyvin hoikat. Toi viimeinen kolmannes tuosta lavasta. Niin ideana on se, että se olisi vähän nopea heittoisempi, kun siinä olisi mahdollisimman vähän massaa tuossa kärjessä. Katsotaan miten osu. Yksi jalo on osunut tauluukin. Muut on vähän ropissut tuonne reunoille. Mutta ihan kivasti se heittää. Semmonen tällä kertaa.